Joo, tää lehdistötilaisuus on nyt päättynyt, että vielä aikaa kysymyksiin meitsistä. Miksi juuri teidät valittiin tähän tehtävään? Koska meitsi on paras. Tuleeko tästä uusi skandaali urallenne? Ei skandaalista ole tietoakaan. Kuka maksaa viulut? Joku Gorisliitto tai ihan sama. Deadman! Vauhtia nyt! Olemme jo myöhässä. Mitä? Ai olen loistava, no kiitos. Hei, minä sainkin idean. Mitä jos järjestäisimme pikku ilotulituksen meidän vieraillemme? Mitä? Ai erinomainen idea! No niin, minustakin! Oi. Tykkälän! Enkö minä sanonut sinulle, että tuohon nappiin saa koskea vain minun luvallani?